Missä olen? Missä olen, kun olen tässä? Ja segmentoin appelsiinin. Mistä olen jatkumo? Ja miksi nuo ihmiset päättivät tulla tänne? Ja miksi piktit ja viikingit sen sijaan menivät tuonne? Runo jatkuu vielä. Mistä minne? Riina Katajavuoren kirjassa maailma tullen kaatama. Mennään jatkuvasti paikkoihin. Mä uskon paikkoihin. Mä uskon näihin runoihin. Nää antaa maailmalle reunat. Ei liian sileet, vaan tartuttavat. Nää on kahvoja. Näihin pääsee sisään. Ja sitten siellä sisällä mikään ei ole kovin yksinkertaista. Mä pidän siitä ajatuksesta, mitä tulee kirjoittamiseen. Että pelataan avoimin kortein, näytetään kortit. Pelin ei tarvitse olla yksinkertainen, mutta näytetään kortit. Eilen oli tilaisuus, jossa mä luin Riina Katajavuoren runoja ääneen. Myös Pauliina Haasiokin luki ja Risto Oikarinen luki. Ja myös Riina itse luki. On hienoa lukea toisen runoja. Niistä tulee vähän niin kuin omia sillä tavalla, koska lukijalle kirjat on aina lukijan. Nehän on hyvin vähän enää kirjailija sen jälkeen, kun kirjan kannet on sulkeneet sisään sen maailman, joka on kirjailijalla ollut tekeillä. Kirjailija on sen avoimen suunsa kanssa tekemisissä, suun, joka puhuu sitä tekstiä. Sitten se meneekin, sitten se loppuu se puhe, mutta alkaa siis lukijalle. Tuossa kirjassa on pari runoa, jotka itkettiin mua kummallakin kertaa, kun mä olen avannut ton kirjan ja alkanut lukea niitä. Mulla aika harvoin käy niin, että saman tien itken. Mä oon hidas tuntemaan, vaikka ehkä nopea reaktioissa. Jotain tulee aina valmiiksi sen tunteen myötä, että se toiminta on suhteellisen nopea. Mutta joo, siis ajatus ei aina, tunne ei aina ole. Mutta tässä kirjassa on joitain runoja, joissa siihen menee heti. Ja äänihän on sellainen, että se vie tunteeseen. Ääni on materiaa. Se on ainesta. Kun kuuntelee jonkun lukevan runoja, niin on jotain kättä pidempää se ääniaalto. On jotain siinä välissä, joka ikään kuin vie jo lukijan luota, kuulijan luo. Mutta siis ihan hiljaa itsekseni lukiessanikin tuota kirjaa, niin liikutti. Sitten nauratti myös. Ja tragikoominen on mun yksi suosikki lajejani, karnevalismi. On tietysti sitä, että on mahdollista nähdä asiat humoristisessa valossa, huolimatta siitä, miten synkkiä ne on. Mun mielestä valoa tarvitaan ihan kaiken näköisten kuvioitten. Olisi suotavaa näkyä kaikkien tummien. Ja sitten toisaalta salaisuuksilla on hyvä olla myös tietoinen, mitkä on salaisuuksia, niin että kaikki ei ole salattava. Salaisuuksilla on niiden paikkaansa. Tämä koskee musta runoa yhtä hyvin kuin elämääkin. Että salaisuuksilla on paikkansa. Siinä, kun ollaan valossa.
sellainen runo, joka kätkee enemmän kuin antaa. No musta jotenkin epä.